Moi, mä oon Alina ja mä kuvaan Sveistali Tuiskun videot. Mä oon 10-vuotias ja mun lempiväri on pastellin värit ja turkoosi. Mun lempiruoka on koulun tonnikalapasta. Me ollaan mökillä. Miksi tuossa on tyhmää? Siellä oikeesti on pimeätä, mutta kamera näyttää, että siellä on. Se on totta. Me lähdetään huomenna Keski-Suomen saareen mun mummin mökille. Mun serkunkaan, mun äiti ja pikkusisko vie meidät sinne. Ja mulle tulee erikseen siitäkin video sitä mökkijuomista. Moikka! Ärsyttävää kun ulkona pitää sataa. Oli niin kiva sääkin. Mutta tuossa tyttöystävästä tuli mieleen, että siis meillä oli kerran lepakko siinä kiinni. Mun äiti leikkasi sen siitä irti ja antoi sille niinku kipulääkettä ja vesitiippoja rikosuiskulla ja sitten antoi harjoja sille. Mut se jouduttiin liiskaamaan, koska se ei lähtenyt liian. Ja en tiedä, ei sillä silvetkään ollut murtunut, kun siis se levitteli niitä, eikä se niinku näyttänyt sattumaan. Se niinku naksutteli ja sähisi ihan normaalin tapaan, ja siis, mutta se ei vaan niinku lähtenyt liikkeelle. Moi, mä teen teille nyt meidän mökin esittelyn. Eli tässä on olohuone. Tuossa on sohva, telkkari, pöytä, pulpetti, pöytä, renkaat, meidän koira, Musa, ihana. Ja tuolla on Martan, tai siis pikkusiskon tommonen joku bunkkeri. Meillä oli 2 koiraa, mutta sitten se toinen kuoli, kun siis se oli vanhuuteen ja niin. Meidän äiti odotti sen, kun mun äiti oli täällä meillä on keittiö. Mun pikkusisko nukkuu tuolla siellä mun vanhempien kanssa. Tässä on keittiö. Tässä on niinku peruskeittiö. Sitten tässä on ollut käytävä vessaan. Peili. Huhuu. Mitäs tää? Sitten täällä on vessa. En mä tiedä. Täällä on ihan niinku, no perus tämmönen mökin suihku. Täällä on sähkösauna. Me ei käytetä sähkösaunaa, koska meillä on puusauna. Joten mä en tiedä, että tässä on ähkäsauna. Moi! Kävin pesulle, joten me tehdään iltapalaa. Tai siis näytän tuonne iltapalaa, koska toi kuvaa. Mulle on jogurttilautanen, mulle leipälautanen. Mun hieno. Hänen kalahtolle ja joo. Tosiaan toi halus leivän sun kinkkuu ja mä olin jogurttiin mansikkakisseliin. Vasta mä olin jogurttiin mansikkakisseliin, jos on gluteenittomia suklaamuroja, ei suklaamuroja, vaan suklaamuroja. Yeah. Älä laita voita. En mä tiedä, mitä sä yrität sanoa. Sano vaan. Minuutti mennä. Okei. Okay. Minus. Mä en tiedä mitä se varmaan siinä oli. Oho, vähän lorahti. Pistän tätä lisää, kun sitä tulee niin paljon. Ainakin tulee iso iltapala. Jaksaa sitten nukkua hyvin. Moi! Räperöimään sinne kinkkua leivän päällä. Hyvää iltapalaa.